Tuli Jarttu suudella! Nyt ollaan ihan kyllä. Joo. Otetaan semmoinen ase. Sun kuvaa! Suopa tulee kuvaamaan. Tuliko se siihen? Mä luulen. Hyvä! Mä luulen. No niin, nyt lähdetään. Mä luulen niin. Onko tässä vähän jätkää oloa? Joo, mulla on kasvu. Nyt mennään. Mennään tonne Paradiseen. Se on vielä tuo enempää. Okei. Jatketaan. Minä. Ei ollut minä, kiistän. Jos se on 23 senttiä. Hei, tässä minä olen. Tässä on Sakki. Heikki! Hei! Iso pää! Et olisikin juossut mukana. Katsokaa, poliisit, lastenkiusaaja. Ei, kun mä kyselin horoskooppeja. Tehdään todistusaineistoa. Molemmat minä oinas ja... Mitä sä oot horoskoopissa? Pedofiili. Aika näin mun kamerakäsi heiluu. Heikki on pikkusielu. Pieni. Heikki on pieni sielu. Minä olen iso sielu. Laaja sinne lapsille. Alaikäisille. Laita se rahaa joulupataan. Joo, kyllä. Ahaa. Kas mä kaivan kolikon täältä. Kaiva! Katsopas kuvan täältä. Kaivan kolikon. Ostas tuumi. Kuinka kauan? Täällä tulossa nyt TV. Nyt TV tulee tässä näin. Reskalla aletaan kattelee. Reskalla on ilmeisesti jonkinnäköistä parlamenttia. Mitähän täällä on juomaa? Tää on oikein. Jaha. Toi on infrapuna. Tuossa näkyy vaatteiden läpi. Se kun näitä jotain riippuu. Halo! Siellä menee oikein kaariryyppää. Otetaan. No niin, ja Mika ottaa uudestaan se kaariryyppy siitä. Konjakki. Otetaan läikuvaa älä vielä. No niin, nyt menee. Mika vetää. Ei mene Pohjanmaan kautta. Ihan hirveet. Tässä käydään ilmeisesti jonkinnäköistä duunikeskustelua. En tiedä. On niin tiukan näköistä, mutta... Huve! Sitten tuo kamera sisäkin kuvaa. Huve on hirveä huuva siihen kaikille. Huve on ilmeisesti aika kypsyn näköinen. Jonkinnäköistä polemiksia tässä on tapahtumassa. En tiedä, palaamme Kyttäruudussa. No niin, ja tässä ollaan edelleen risteilyhuumassa. Konjakkia yritetään juoda ja silmät on ilmeisesti itään ja länteen. En sitten tiedä. Ja tässä näemme taas meidän vakiokalustoa. Takaraivo nyt ilmeisesti nähdään. Olemme vinjet laivalla. Kuinkahan me saatais? Ei tästä kaverista muuta saa takaa. Salminen, sä et tässä vetänyt Napoleonia ja konjakkipassia. Se meni purkkiin! Hyvä! Jumalauta! Toi meni purkkiin! Nyt joutuu leikata. Ai jaa, eikö se enää ole?
vasemmisessa. Joo, nyt palaa punainen. Sano jotain fiksua. You're on candid camera. Mä menen kusella. Candid camera. Näit sä ne kuvat? Tultiin laivaan. Tultiin laivaan sisään nyt ne räppäsi kuvia. Minua ei mulla on pesäkään. 30 kappaleelle. Enemmän katsoin niinku minun rahat. No mut sä tulit vaan kerran sinne laivaan. Niin no. Ei mut silloin on kuvia siellä. Näin on vittu. Näin on vittu. Mikä tää on? Saku. Handicam. Joo. Niin tää on digitaali. Ei sun valo riitä millään. Kuvaa. Yle voi uskottaa eli kun Rosajengi on minä. Heitä pois. Mitä matska? Ei tää kuvaa. Saaks kuvata? Sano jotain fiksua. On liikaa vaadittu. Hölkyn kölkö. Kivataan Pirjolle. Hyvä sitten. No niin, nyt Pirjolle terveisiä. Ei tää oo niin laaja kulma, mä en nähnyt tota. Ota mullekin yksi. Ai joo, ja mulla. Jos käy. Ja minulle, koska Pete vei minut. Pete vei sinut. Tuo vasemmalla oleva nainen tarjoilee tosi nopeasti ja hyvin ja mä luulin sitä jopa suomalaiseksi. Mä menin kysyä sieltä. Mä luulin, että se on suomalainen, mutta se onkin estiläinen. Sen takia se palvelee. Niin, ja se ruvennut huutaa, kun toi yksi rupesi huutaa pannaa tai jotain muuta vastaan. Mä ajattelin, että suomalainen olisi lyönyt tai heittänyt kaljeet naamaan, mutta toi vaan seuraava. Lipponen se luottaa kansan pinnaan, pääsee vai joutuu toimintaan. Oi, mä otan ihan henkilöä, mä otan jos käy. Älä mokuskaa. Hieno, hei, onks tää kultaa? Se kiiltää aika komeesti. Käyt sä suihkusen kanssa vai kiilotat sä sitä? Aivan ainoastaan Fairilla. Niin, eipä sinun sormesi muuten näin pehmeitä olisikaan. Eikö oo hieno? Katso minun elämäbiisi. Se on erittäin lyhyt. Näillä ei oo paljon rattia käännelty. Ei, mutta näillä kovasti sormilla on ajettu. Ai tolla sormella? Joo, ei kun tällä. Ai tällä. Tää on aika... Mitä eikö vaimo enää anna? Ei anna, jos ei hankkaa. No mut hei, anna sille rahaa. Ei mulla rahaa. Mikä muu ei auta, niin nainen antaa rahaa. Osta sille turkki jumalauta. No perkä, sillä on helvetti jo 2. Osta 3 vittu. Kato, teet semmosen tempun, että paat kilsakorvaukset eri tilille ja muut rahat tavalliselle tilille. Ja sen jälkeen sanot, hei, mulla on tässä vähän ylimääräistä, ostetaan sulle turkki. Sen jälkeen saat turkki. Näin on vittu. Sä oot oikein finanssineuvoja. Jokinen sellainen. Sä oot hieno. Tätä mä teen. Ole hiljaa. Kyllä. Ja oletko se Joonas vaikka tuolla? Mä voin olla tuolla. Hei! Ja Juha, älä loukkaannu, mutta jos sä olisit vaikka pallolla.
Mennäänkö tonne? Mennät sä Kauhean paksu tuo keskimmäinen. Se saa varmasti hyvä pallo. Kuinka hyvää perjantai olkaa. Kauhean huono kulma. Älä kuva! No, mutta otat se 1 vai 2? Et sä rupee nyt. En mä mitään. Nyt mennään. Mikä se on se lönni? Toi. Pieni vihje. Mun sama lönni. Mä annan pienen vihjeen. Anna vaikka 2 pientä. Mulla oli äsken tosi paha olo. Mitenkäs niitä pitää? Joo, lasi vettä. Ei, kun kävin suihkussa. Tää jätkä ei mene suihku, koska sillä on juustoa. Juustot korrisit veks suihkussa. Haluatko mennä suihkuun? En tiedä, hän on ihan siva. Eihän oo. Ai herra Salminen. Tajuut sä, että menit mun Skragan toi kultaisen neulan? Nyt kato, nyt alkaa tuo. Kato nyt. Noniin, sitten toinen on. Toinen on. Ota sitten toisesta kädestä kiinni. Ei, Pete kulkee omille jaloille. Näet, että se kävelee. Pete menee. Lundmark. Ruvettalo. Tää tulee 10 plus 20 minuuttia. Mäkelä. Penalti. Täällä on Seppo Mäkelä. Pena tulee ineen. Ne justi. Pelirangaistus. Hei. Lenni on vessassa näin. Sammu saatana. Ei se varmaan Sammu. Marko yritti lyödä sua. Pitäisikö sun karistaa? Nyt mennään Mä karistin sun puolesta. Baila. Okei. Mä oon ihan varma. Okei. Nyt Saat share case. Yes, ja oo nyt omillas. No ei tosiaan joo. No aivan varmasti oo. Tulen tänne näin hevonen. Nyt lähti bailaan. Paanalle toi hevonen. Paanalle. Oi vittu toi. Mä tuhmettee. Älä rupee. Tulee nyt se hevonen. Tulee se. Mä tuun. Mitä olet tommonen? Köpi. Ei, haetaanko kierrokka? No, nopeat kommentit. Ei kiitos. Mä käyn kusana sun. Käy vaan. Mä lyön, onks sulla avain nyt? Älä paat tätä, mä venään täällä. Siis sä et halua tätä kiinni. On mulla avain. Niin, mut sä et halua kiinni tätä. Mä tuun hakee bisseet vielä sieltä. Älä koske. Hei. Toi Juha Laitila. Älä nyt jumalauta tuo sitä kameraa. Toi on Juha Laitila. Missä? Se tuli täältä. Ja se meni tonne. Ja mä sain kuulee ihan nimmarit. Oli Saitko? Joo, ja mä menin ja pohkana. Hyvin sanottu. Oi. Olisit ollut meidän. No, mä tulin oikeesti hakee vaan röökei. Joo. Vastapäähän pistää. Ajatteleeko ne penkoo kaikki auki? Meneekö suomalainen jonottaa oikeesti jo tuntia aikaisemmin? Kyllä. Ehdottomasti kyllä. Onko se hyvä? On. Pääseekö silloin ajoissa pois? Ei pääse pois, mutta pääsee etupenkille autoon. Niin. Mihin autoon? Linja-auto. Ai jaa. Linja-automatka vielä. Tuleeko se tohon? Itärajalle. Ai jaa, tuleeko se tohon OVT? No aika lähelle tulee. Pitääkö se olla sitten etupaikka vai? Eikö siellä ole kaikki kahden istuttavia penkkiä? Joo, mutta kun ei oikein toi lääkistä Takaosaa. Niin. Eikö niitä voi varata etukäteen? No kyllä ne on yritetty varata, kun se ei aina viedä se varaus. Kyllä se pitää, jos soittaa ja sopii. On sovittu, mutta Mut hoitaako matkatoimisto tämän? No ei kaikki voi samalla. Meillä on kyllä hoidettu. Silloin se pitäisi Joka pitää. kerta ei hoidettu. Meillä on kyllä hoidettu. Mielenkiintoista. Nyt mä tiedän, minkä takia ihmiset lähtee ajoissa jonottaa. Hyvää joulua.
mä ajan. Kortti käy! Kortti käy! Mä ymmärrän. Mä manseli juomit. Siis et semmonen liikki, että tää on. Mä tiedän, että sulla on lähtöinen kova. Ei Pete hiljaa. Saku pitää puheen. Lönni pitää puheen. Sano jotain fiksua. Haluatko Saku sanoa jotain vai mitä sä meidät? Hyvää iltaa. Tänään lähden. Hiljaa! En tuu takas. Kiva oli, en tuu takas. Mä olen. Pete kun Pesiloma on keskittynyt huutamaan hiljaa. Hauska nähdä Matskakin tässä iloisessa seurueessa. Melkein menetitte Alströmin, kun Matska kävi siellä 2 kertaa. Me antoi sille pienet haukut. En tiedä miten nyt Alström Eikö nää ollut ihan nastat juhlat? Oli upeeta. Eiks ollut? Parahti 9 vuoteen, 3 kuukauteen, 12 päivää. Mun mielestä nää oli tosi nastat. Oli. Tarjolla oli kohdillaan, ruoka oli hyvä. Ei, tää on loppu. Ruoka oli aivan sairaan hyvä. Mä söin kyllä alkuruokia, mutta mä tykkäsin blineistä noista. Siellä tosi niitä lettuja löytynyt ikinä, mutta Tää on ihan jees. sairaan hyvä. Koska toi tulee ulos telkkarista? Mä en oo sellainen. Mä paan se internettiin. Siinä on laajempi katsojakunta. Mä en tiedä minkä takia. Ja jos joku ei tiedä vielä, niin minä julkaisin pornosivuja nimellä Tetanus 5 internetissä. Yleisimmät Tetanus 5. Ei meillä internet-sivuja. No sulla ei oo, mutta useimmilla. Löytyy sieltä Swedify. Mä mielellään otan vastaan kuvamateriaalia, jos siellä ei ole alle 15-vuotiaita tytsyy. Pojat. www.slide vittu. Sieltä löytyy hyvää kuvaa vittu. Salmisiakan poika. Ei, korjaan herra Salminen. Mä oon Edita Korpi. Mitä tulla äsken? Sano tälle Petelle. Patto ja Pete hiljaiseksi. Pete on huono. Mä oon. Onko se kuva? Se on jemma. Jos sä oot ottanut liikaa hormonia. Haluatko sä olla jemmassa siellä? Ajuu. Jos tuut sinne pisteelle, niin otetaan sit ja otetaan sauna. Liikenteessä monta vaaraa! On pisteessä. Se oli vasta kun haketus. Menikö silti? Tee somieli! Sauna. Ari prostituutti. Sano ees mä oon Pete. Salmin on eläin. Salmin on eläin. Are you an animal? Eläin! Mä oon todella eläin! Odotetaan viikot saada systeemissä. Kaikki puhuu kännykästä. Ai sä et puhunutkaan, sä vaan näytit. Sä lepäsit vaan. Mä tulen sun tytärtä. Hänkin piti hieno puheen tossa. Tonnin näistä 2 päivistä. Sä oot aika kuvauksellinen. Sä oot aika kuvauksellinen. Joo, niin pitäisikö hakea jotain nyt sitten jotain ohjelmia? Kenen käsissä? Vaan nyt harkitset omaa ammattia. Moi. Ihan varmaan. Sano jotain kivaa. Sano yksi hyvä idea. Häntä toimii. Hänet on hyvä. Sano yksi hyvä idea. Mikä kertoo sun elämän tehtävässä? Kaikki muut on ihan Minun pisse. Mitä? Minun pisse. Se on hyvä se. Osaa se maistaa. Mitäs Matska? Mikä sun elämäntehtävä on? En tiedä. No, siinä se menee etsiässä. Niissä mulla harras on. Sano jotain fiksua. Eikä tässä ole
Olisiko hyvä siinä? Onnistuslainen. Niin, ota semmoinen sulan. Mikä kuva? Laaja kamera. Mitä mekin haetaan? Mitä mekin haetaan? Niin on, täällä on aika herkkää. Katso herättänyt. Isältä jää lähellä. Älä peitä kaunista naamua. Joo, kiitos! Ei se ollut vieläkään. Hei. Oli jo. Missä sä oot? Mitä ne lähtee? Ei oo haju. Joku varmaan kantossa. Salminen leikki sen kalasteli. My name is Tommy, porno is my name, fucking is my game. Io sono Tommy, sono finlandese. Sano terveisiä muulle maailmalle. Sulla on TV-kamera! Mitä? Terveiset muulle maailmalle. Ei. Voi olla enää hereillä. Jari Pirjo. Ehkä mä kuulen. Ajat sä Lauttasaarta? Ei. Kuka ajaa? Jari ajaa. Hei Jari. Ei. Kuka? Ei huijaa. Se tajuu, että ei mikään hirveä. En mä tiedä, mä vaan muistan, että Ladakoski kävi joskus Larus. Ollaan se näkö, kun Lada käy Larussa. Se jää mieleen. Se jää mieleen, niin just. Kaikki meidän kaverit puhuvat, että yksi Lada kävi Larus. Mä mietin, että onko se lähettyräkä autokuski. Se on pakko olla meidän kuski. Ei siellä asu kuin Mersuja ja Volvoja. Niin just, nyt sä käy välillä Ladalla. Käy mieleen kyllä. Sä et oo vieläkään kiillottanut sun rillejä. En oo. Haluut sä paperia? Mä voisin jotain vittu systeemiä. Ei se käyttää sitä ihan muuhun. Älä paperiin. No mut mulla on tossa tommonen siisti. Kato pillu paperi. Siellä saattaa olla jotain peräaukapyyhintä ollut, mutta... Siemeniä. Mut se on kuitenkin naisesta peräisin. Niin, se on terve. Niin on. Kai se vittu saatana laittaa Silmissä. Joo. Hyvä risto, vittuhan se silmissä. Älä tuu Silliltä haisten takaisin. Täällä saa olla 9 asti. No niin, nyt näyttää hyvältä. Vähän on vielä himmeä, mutta ihan paljon parempi. Vittu, mitenkä se muija näyttäis näin silmillä vittu? Niin, vittu se muuttuu vielä paremmaksi. Se on vaikka. Voi tätä elämän meininkiä.